No niin, nyt on tämä vakio kunnostettu, täysin välyksetön. Vakiokoneisto täällä paikallaan. Katsotaan mitä nyt on. Nyt on liftiä sitten. Mä en nyt sieltä tää nokan muoto on mikä on tää keinun pääliosa, niin siitä ei pysty mittaamaan, niin nyt on tuolla jousilautasta vasten toi heittokellon jalka. Ja kun tuossa tuolla rullavipalla, se rullavipa on niin paksu, ettei saa tuota heittokello mittatappia tuonne jousilautasen päälle, niin sen joutuisi mittaamaan sitä rullan päältä. Mikä voi sen ei ehkä ihan niin tarkka sit ole, mutta mennään pyöriin takaperin. Pyöritään etuperin. Pistetään toi tosta nollille. No. Missä sen on annettu? On tuolla noin toi nolla kutakuinkin. Tosta pyöritellään. Pyörimme suuntaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 3. Ja tuolla rullakoneistollahan tuli se 10,5. Eli kun mä mittasin tosiaan siihen rullan päältä, rullako painuu, jos toi keppi menee siitä rullasta vähänkin sivuun, niin siitä tulee äkkiä se muutama kymppi, mutta kyllä toi rullakoneisto, se on vakio. Vakiovälityssuhteella. Ei se olekaan mikään nopeutettu, vaikka mä semmoista pyysin. Yksi, kaksi, kolme, viisi, kuusi, 7, 8, 9, 10 ja 10, 2, 8, 10, 2, 5, 10, 2, 7, 10, 2, 8. Jos tuossa äsken saatiin tuolla rullakoneessa tuossa 10,5, niin toi joku 0,2 milliä menee kyllä niinku. Tässä nyt ihan mittausvirhe tulee nassin puitteisiin, kun tähän heittokellon tarvitsisi olla jatkopuikko tuohon jalkaan, että olisin saanut sen tuosta venttiililautasen päältä. Ja sittenkin se on hankalaa, kun tämä venttiili jousilautanen on minua tuosta yläreunalta, että toi on niin perhana leviä toi alumiini rullavipukoneisto, että siitä jotenkuten ehkä voisi saada hoikalla puikolla, mutta vakiovippakoneisto se on. Ja kun mä ihan ollut koko aika luullut, että se on nopeutettu. Mutta eipä näköjään sit ole. Että kyllä se vaan on niin, että se, ne koneistot, mitä on tehty, täysalumiinipilletti, rullakeinuvipuja, niin täysin neulalaakeroituja, niin ne on vakiovälityssuhteella.
Että toi mun rullakeinolipukoneisto, se on sitten tällä mittausperusteella täysin laillinen myöskin tuolla pullinkin puolella. Näet videot nyt ihan sen takia otin, että itse kun siellä tietyt tahot myöskin on katsellut tätä vuosia sitten tätä nuhpin rakentelua, missä näistä on näistä kaiken näköisistä jutuista, niin kun ne kuitenkin katselee tätäkin, näitäkin, niin vakiovälitys suhteellisen vaan sitten on. No, en mä nyt tästä nyt viitti valmistajalle välttämättä sit niin hirveästi motkottaa, mut kun mä nyt tilasin, pyysin, että tekee vähän nopeammalla vipasuhteella mulle koneisto, mut eipä toi sit oo taas tehnytkään, että se on vakiosuhteella. Vakiosuhteella sit toi koneisto vaan. Joo. Kuitenkin tovin matkaa toista tonnia maksanut tosta rullavipukoneistosta pukkeinen tähän nelosmoottoriin. Hyvä matkaa toista tonnia. Likemmäs puolitoista. Hop. Mut vakio se on. Vakio se on, että mä voin lyödä sen takaisin paikalle. Ei mun tarvitse siitä murehtia, että se olis muka pullingissa laiton. Se voidaan vaikka sitten. Sen voi niinku koska vaan kuka tahansa mitata. Tosin mä nyt en SM-sarjaa vielä ajaa, mut kuitenkin se on laillinen. Ei mulla nyt tähän kohtaan sit juurikaan tän enempää. Mä rupean tosta nyt sitten turpoa. Pakoputkeet irti ja turpoa irti ja pakosarja irrottamaan ja näet, että saat on kanne auki. Vaihdetaan siihen se vakiokansi. Puristuspaineet muuten mittasin. Aika kovat. 29-32 baaria on puristuspaineet, mutta en mä nyt perhänä ruppe. Ne saisi olla kyllä jotain 22 maksimissaan. Jollei siellä mitään semmoista löydy, niin mä nyt en tähän kohtaa ruppe mänti kaivaa ylös ja madaltamaan niitä, että saa sitä puristussuhdet pienemmäksi. Aika kovat paineet on. Tietysti siellä on toi tekee kyllä helvetisti, kun siellä on toi ohkainen täyskupari tiiviste. Se tekee puristussuhteeseen kyllä ihan perkuleesti. Se puristuspaineisiin. Se voisi olla muuten, että se olisi ihan normaalisti kartalla. Kartalla niin sillä massatiiviste. Toi nyt on vain 1.25 toi kuparitiiviste. Nuhpin alkuperäinen massatiiviste on 1.4 ja noit tarvikkeet on sitten 1.8-2 milliä paksuja. Niin paksummalla tiivisteellä siellä kyllä varmaan ne puristuspaineet olisi niin kuin se niin sanottu normaali, mutta tämä ohut täyskuparitiivistä tekee sen, että siellä toi puristuspaineet starttikierroksia nousee kyllä niin rajusti sitten jo. Että jos siellä se 0,2 milliä olisi paksumpi tiiviste ja kuitenkin tuolla 100 millin mäntä, niin se
15-20 tai puolen milliä kannentiivisten paksuudessa, niin se tekee kyllä noihin niin starttikierrosten puristuspaineisiin ihan perikuleesti vaikuttaa. Joo, tässä nyt tärkeimmät. Mä rupen tuosta raappimaan sit noita hilppeitä tuosta irti. Jatketaan morjesta.